Tervetuloa tutustumaan metsäverotuksen ihmeelliseen maailmaan. Minä olen Matti Eijo Pirkanmaan metsäkeskuksesta ja tässä paneudumme metsätalouden pääomatulon verotukseen ja lisäksi käymme läpi metsätalouden arvonlisäverotuksen, joka nykyisin ilmoitetaan kausiveroilmoituksella. Metsätalouden pääomatulojen verotus ja metsätalouden verotushan on tänä päivänä pääomatulo veron alaista, veroprosentti 28%, ja sitten nämä määräaikaiset verohelpotukset, joita 1.4.2008 31.12.2010 välisenä aikana tehtyihin kauppoihin vielä sovelletaan, ovat sellaisia, että niiden veronalainen määrä on 75%, toisin sanoen 25% niistä on verovapaata tuloa. Ja sitten jos kauppa on tehty viime vuoden aikana, eli 1.1.–31.12.2011 vuonna, tulot on saatu saman vuoden loppuun mennessä, niin veronalainen määrä on 100%. Veroja maksetaan puhtaasta tulosta. Tuloista ja menoista on pidettävä muistiinpanoja. Metsänomistajalla ei ole kirjanpitovelvollisuutta, mutta on muistiinpanovelvollisuus. Tulot kirjataan sille vuodelle, kun ne on saatu. Menot taas sille vuodelle, jolloin ne on maksettu. Eli pelataan kassaperiaatteella. Muistiinpanot ja tositteet tapahtumista säilytetään 6 vuotta verovuoden päättymisestä lukien. 2011 muistiinpanot ja tositteet on säilytettävä vuoden 2017 loppuun saakka. Muistiinpanoihin liitettävät lisäselvitykset, puun myyntitulon osittaisen verovapauden edellytykset. Siellä on metsän hakkuu- tai hankintakauppasopimus, josta käy selville puukaupan teon ajankohta, koska tämä puukauppa on tehty. Ja kyseessä oleviin hakkuisiin liittyvät vuosimenot. Mitkä ovat sitten metsästä saatavaa tuloa? Metsätalouden pääomatuloina verotettavaa tuloa on puun myyntitulot ilman arvonlisäveroa. Ja huomioituna tällä verohuojennuksella siltä osin, jos siihen edellytyksiä kulloissakin kaupassa on. Omaan käyttöön otettu puutavara, sen arvo on veronalaista. Haloista, pilkkeestä, hakkeesta tai muusta sellaisesta metsäenergiapuusta saatu tulo. Joulukuusista, koristehavuista ynnä muista sellaista saatu tulo. Vahingon korvaukset, mikäli ne on kohdistuneet metsään, ja hirvivahinkokorvaukset on veronalaista tuloa. Pellon metsityksen hoitopalkkio ja metsänhoitotöihin saatu työllistämistuki. Sitten metsätaloudesta voi olla myös maatalouden veroilmoituksella ilmoitettavaa tuloa. Tällaista on puun jatkojalostuksesta saatu tulo, kun toimintaa ei harjoiteta erillisenä elinkeinotoimintana. Tällaista voi olla esimerkiksi pienimuotoinen sahaustoiminta tai muu vastaava. Vuokratulot, esimerkiksi metsästysmaan vuokra. Muusta kuin puusta saatavien sivutuotteiden myynti, esimerkiksi jäkälä. Pellon metsityksestä maksettu tulonmenetyskorvaus. Metsälaitumien perinnebiotoopin hoidosta maksettu tuki. Lisäksi muuta pääomatuloa on maa-ainesten myyntitulo, tai jos metsätila on niin pieni, että se luokitellaan tontiksi, niin tontilta myydystä puusta saadut tulot. Myös henkilökohtaista ansiotuloa saattaa metsästä olla. Jos hankintatyötä
tehdään yli 125 kuutiometriä vuodessa, niin 125 kuution ylittävä osa on työn osalta henkilökohtaista ansiotuloa. Ja tämä näkyy ja ilmoitetaan esitäytetyllä lomakkeella henkilökohtaisena tulona. Myös verottomia tuloja metsästä on. Kestävän metsätalouden rahoituslain nojalla saadut tuet vuonna 2011, nämä niin sanotut Kemera-tuet, ovat vielä 2011 vuodelta verovapaita. Luonnonvaraisten sienten, marjojen ja käpyjen myyntitulo on verovapaata. Luonnonvaraisten kasvien ja kasvin osien keräämisestä ihmisravinnoksi, lääkkeeksi tai lääkeaineen valmistukseen saatu tulo on verovapaata. Tässä on sitten verolomakkeen yläosa, missä ilmoitetaan puun myyntitulot. Ja se on hyvin seikkaperäisesti tässä laitettu 2 eri riviä, mihin ne ilmoitetaan. Tässä kauppa, joka on tehty 1.1.2011-31.12.2011 tai ennen 1.4.2008. Ja tässä tämän osittain verovapaan aikakauden viimeiset mahdollisuudet 1.4.2008 31.12.2010 aikana tehty kauppa, josta tulo on tullut 2011 vuoden aikana. Tästä 75% on veronalaista tuloa. Eli tässä täytetään sillä tavalla, että on pystykauppa, josta on tullut myyntituloa 5 000 euroa, ja pystykaupan veronalainen määrä on 100% tästä, eli 5 000 euroa. Sitten on vanhempi kauppa, joka on tehty ennen 2010 loppumista ja 1.4.2008 välisenä aikana. Sieltä on tullut 10 000 euroa tuloa ja siitä 75% on veronalaista, eli 7 500. Sitten lasketaan yhteen 5 000 euroa, 7 500 euroa ja siirretään tänne lomakkeen oikeaan laitaan, jossa on pieni plussa, joka kertoo, että on tulo euroista kyse, 12 500 euroa on veronalainen tulon määrä. Sitten seuraavalle riville ilmoitetaan hankintakauppatulot, myyntitulo yhteensä 4 900 euroa. Siitä summasta vähennetään hankintatyön arvo ja se lasketaan siellä lomakkeen kääntöpuolella, johon hetken päästä palaamme. Se on 2100 euroa esimerkkitapauksessa, 4 900 miinus 2100. Hankintakaupan veronalainen määrä on 2800 euroa ja se siirretään tänne lomakkeen oikeaan reunaan. Plusmerkki kertoo, että on verotettavasta tulosta kysymys. No mitä hankintatyö sitten on? Se on hankinta- tai käteiskaupan yhteydessä itse tehdyn puutavaran valmistuksen ja kuljetuksen työn arvo. Sitä voi tehdä metsänomistaja, hänen puolisonsa tai ennen verovuotta 14 vuotta täyttänyt kotona asuva lapsi. Kuolinpesissä tai yhtymissä osakkaat perheen jäsenineen, mutta kuitenkin vain kuolinpesissä ja yhtymissä se yhtymä tai kuolinpesä saa tehdä sen 125 kuutiometriä verovapaasti. Se lasketaan maatiloittain ja työntekijäkohtaisesti. Täyttöohjeessa keskimääräiset taksat valmistukselle ja kuljetukselle puutavaralla ajeittain ja nämä päivitetään vuosittain. Hankintatyö ilmoitetaan sille vuodelle, jona työ on tehty. Eli tämä ei välttämättä tarkoita sitä, että se puumäärä olisi vielä myyty tai saatu samalle vuodelle tämä puun myyntitulo.
Hankintatyön arvo pienentää hankintakaupasta saatua verotettavaa myyntituloa. Ja hankintatyö merkitään sinne 2C-lomakkeen kääntöpuolen yläosaan. Ja tässä on kaava, kuinka se lasketaan. Ja tässä esimerkkitapauksessa kyseinen henkilö on valmistanut 150 kuutiometriä hankintapuuta. Hankintatyön arvo puutavaralajeittain laskien tulee 2100 euroa. Ja kun tämä on ylittänyt sen 125 kuutiometriä, on 150 kuutiometriä, niin sen ylimenevän 25 kuutiometrin osalta muodostuu hankintatyön veronalaista tuloa 350 euroa 70 senttiä. Sitten jatketaan tulojen ilmoittamista edelleen. Verolomakkeen etusivulle kakkoskohtaan tulee vakuutus ja hirvivahinkokorvaukset ja metsätalouden tuet. Vakuutuskorvaukset ilmoitetaan 607 ruutuun ja ne voivat olla myrskystä, tulvasta, palosta tai muusta vakuutuksen perusteella korvattavasta vahingosta. 608 ruutuun ilmoitetaan hirvieläinten vahingosta maksetut korvaukset ja 609 ruutuun muut metsätalouden tuet. Ja taas lasketaan yhteen vaakarivillä ja viedään tänne reunimmaiseen kolunkiin, missä on pieni plussa edessä, eli on veronalaista tuloa, verotettavaa tuloa, esimerkkitapauksessa 700 euroa.